Temu. Kiinalainen romukauppa, jonka mainokset tulee Geometry Dashin pelaajien korvista suunnilleen pihalle. Tablettiin! Sähän olet Temun pomo. Senkin valehtelija! Latasin sovelluksen, mutta en saanut tablettia. Temussa on miljoonia ja miljoonia turhia tuotteita, joten tässä sinulle 10 parasta tuotetta Temusta. Hulvaton paita. Kaikkihan me tiedämme, että sinä olet enemmän kusessa kuin hoitajat, kun isäsi tajuaa ostaa tällaisen. Mitä vittua? Ostakaa kavereittenkaan näitä nipputolkulla kaljan sijasta. Ei kun morjesta pöytään täältä tarvikkeet löytää, rehti palveleva on aina puuilo. Ei valikoimasta löydy puuta, mutta melkein kaikkea muuta. Jos haluat tehdä sen itse, tule puuiloon. Mun äiti osti tämmösen mulle joululahjaksi. Kiitos äiti. Hirvi perkele. Metsästin noita silloin Lapissa suksilla -20 astetta valittamatta 1900-luvulla. Silloin kun mä olin nuori valittamatta perkele, avantoon sukset jalas hirvimessissä, tää nykynuoriso perkele. Tablettiin! Kuin lelu. Katseluun ja kuvaamiseen. Temulla on tällä hetkellä mahtavia alennuksia. Laita tää vaikka sun oveen. Lupaan, että sekoat 6 minuutis ja jakski tulee huoneesees ja ampuu amun jammulle. Äijä 80-luvulla tää oli perusasia. O casal mais lindo do Brasil. Vocês são lindos demais. Tässä tuotteessa tuskin on mitään hauskaa, mutta mitä kalliimpi, sitä parempi. Vaituvee Temun kallein tuote.